No niin, kyllä niin kuin vituttaa. Siis ihan hirveetä, siis ärsyttää ja niin kuin huvittaisi mitä. Siis tossa niin kuin heräsin silleen, kello oli jollain ihme viikoittaisella herätyksellä. Kerrankin jossain nukkuu univelat pois, tuolla on niin kuin sataa, on harmaata, tossa on joku ärsyttävä työmaa, jota mä en huvittais yhtään katella. Ja tossa on niin kuin tiskit on tekemättä, huone ihan sotkussa. Talo ihan sotkussa ja on niinku riitoja yhden ihmisen, tärkeän ihmisen kanssa ja onneksi vaan yhden ja siis niinku, oh, vitsi niinku, ja eilen meni ihan surkeasti, treenit ei kulkenut yhtään ja kausi meni ihan pilalle ja ei ole rahaa ja ihan hirveetä, siis vois niinku vaikka niinku hypätä johonkin kaivoon, että sellainen fiilis tässä ja päivä ihan pilalla ja valmiiksi kun nousee tässä ylös, että mitäs sitten? Ja tässä niinku pitäisi jotain intohimosta elämää elää. Niin. Tai se taitaa se homma olla niin, että ei sitä vaan aina niinku ole hyvä fiilis, että katsotaanpas mitä saadaan tänään aikaiseksi siitäkin huolimatta. No niin, edellisestä klipistä on joku puoli tuntia. Nyt mulla on melkein on positiivisella fiiliksellä, että pikkasen vielä vituttaa kyllä, mutta mitäs tässä tehtiin? Tässä otettiin tantriset aamupuhdistukset, kielen putsaus lusikalla ja nenän huuhtelut ja silmien aktivointi sähkömagneettisella taikavedellä, jota muuten saa ihan hanastakin vaan kuka vaan. Ja sitruuna, kippis sitruunasuolavedet ja D-vitskut naamari siitä ja vähän raakasuklaata ja nyt mennään lempimusiikin tahtiin, otettiin aktivointitreenit, pikkasen pakaroita ja varpaita aktivoitiin ja kyllä lähtee. Kyllä lähtee. Tulkaa mulle väittää vielä, että vitsi, mulla on huono fiilis, mä en voi sille mitään. On ulkoisten olosuhteiden orjaa. No niin, katsotaan mitä seuraavaksi. Nyt mä oon nimittäin varma, että nyt tulee kohta hyvä fiilis oikeesti. No niin. No onko nyt hyvä fiilis? Nyt on hyvä fiilis. Kyllä. Siis kattokaa tätä vehreyttä ja raikkautta ja kosteutta, miten hyvä täällä on. Hengittää! Vautsi! Tätä tarjotaan kyllä. Jos tarvit apua, että miten saat tän luotua sun elämään, niin ota yhteyttä. Ja tosiaan, niin nyt on kyllä sellainen varmuus, että tästä tulee hyvä päivä. Vaikka se vähän oli huono tossa fiilis herätessä, niin kyllä lähtee. Miten sä teet sun päivästä mahtavan? Voisi hienoa kuulla. Hei, tosi tärkeä juttu tässä on niinku jakaminen. Jakaminen, sharing is caring ja niin edelleen. Että ihan superhienoa on jakaa näitä juttuja. Joten se, että mä saan jakaa tän teidän kanssa, niin siksi se auttoi mua saamaan hyvän päivän liikkeelle ja tilatkaa, siellä on se nappula, easy, helppo painaa siitä, subscribe ja sitä kautta saadaan jakaa lisää upeita elämiämme. Et kerran me eletään, nautitaan siis täysillä, kerran me tää elämä eletään, ei muuta kuin antaa palaa! Woohoo!